Me istutaan nyt Times Squarella 7-kerroksisessa talossa, jonka omistaa suomalainen Peter Nygård. Hän omistaa myös ympäri maailmaa taloja Bahamalla, Kaliforniassa, joka puolella maailmaa. Mutta miten tähän on tultu? Hei Peter Nygård, kiva nähdä. Nähdä taas. 35 vuotta. Joo, älä kerro, me ollaan vasta 35-vuotiaita. Miten ollaan tultu tähän, että suomalaisella miehellä on maailman tunnetuimmalla paikalla Times Squarella 7-kerroksinen talo, jossa on oma kauppa, Nygårdin muotikauppa alhaalla ja sitten nämä kerrokset tässä, kun lähdit Kalliosta yksiöstä? Iso. Puhutaanko suomea vai englantia? Mä koitan puhua suomea niin paljon kuin mä voin, mutta toisaalta mun täytyy laittaa English-sanoja. Joo, mä olin 11 vuotta vanha, kun me lähdettiin Suomesta. Mä en ikinä oppinut niitä liikeasioita, sanoja. Niin mä puhun vielä samanlainen kuin mä olin 11 vuotta. Mutta mulla on iso Nygård sign. Joo, sen näkee kaikki. Kaikki, ja kuka on ikinä ajatellut, että voisi istua tässä ja on heart and soul of the fashion industry and having your own massive Nygård sign there in the #1 center of the world, But what did it require? You left Finland when you were 11 years old, and you have worked your butts off. Yeah, Is it Finnish sisu? Definitely suomalaista sisua. Ja äiti ja isä oli oikein sisukaita ja oikein niin kuin accomplished ihmiset. Ne lähti Suomesta silloin, kun oli se Korean War. Ajatteli aika paljon, että Russia voi ottaa Suomeen. Ja ne ajatteli, että täytyy laittaa lapsille semmoinen paikka, missä ne olisi olla success. Se oli really se asia, että it was their vision, niin kuin sitä äiti isän vision. Ja ne kaikki, ei voinut ottaa mitään Suomesta pois. Ne jättää kaikki sinne. Ja ei ole yhtään rahaa, eikä osaa yhtään languagea. Alkaa nollasta. Enemmän kuin nollasta. Into what mä sanon englanniksi, converted Coben. Me asuttiin siellä, mikä meillä ei ole running water, juokseva vettä, ei ole isolla vessa. Se oli pikkuinen huone, mikä kaikki nukuttiin sen yhdessä pelissä ja ei ole kukaan voi olla niin poor, nobody. And to crawl out of that, and come back to Winnipeg and climb. When I look at my own story, it's an amazing story, really. To be sitting here now and starting from that, it really is the story of rags to riches. But suomalaista sisua on ollut aika, ja se on ollut mun isässä äidissä, se on ollut minussa ja minun grandfathers. Mulla on oikein hyvät semmoinen jeans. Finnish jeans. Mutta tässä kun me ollaan tunnettu näiden vuosien aikana, niin sä oot myös antanut takaisin. You have given back because you have achieved so much, so you have given back to your parents, vanhemmille ja sitten hyvän tekeväisyyteen, että sä et vain niin kuin itse nauti siitä, vaan sä haluat antaa myös muille, eikö se näin ole? Aina on ollut, aina. Ihan kun mä oon pikku poika ollut, niin kun me oltiin aina, mä annoin takaisin mun isälle ja äitille. Finally, I bought a car, and now mom and dad want to have their own bakery. It was their turn. I sold my car, and as down payment for the bakery, and walked to the bakery, And I think about those kind of gifts that I given naturally, instinctively, and that kind of giving kept on in my life all through my life, not because I wanted anything in return. Because I wanted to share. I want to tell you a story about that. There was a Chinese boy, I always remember this, in Deloraine where I was born. I was very... You were not born there, you were born in Finland. Finland, but where we lived, right? Where we lived in that converted Coben. He was my best friend. I think he was my best friend because his
father had a Chinese restaurant, and there's all these chickens hanging in the window, and to me it was the most beautiful thing in the world. And he could take us to the back room. In the back room is a toaster, and they had two-prong toast. And I remember this time he went in and put 2 toasts in there, and my mouth is watering. And the toast pop up, I could smell that beautiful toast. And he takes one of them, he butters it, and eats it in front of me. And I'm looking at it, like a dog's looking at the food. I'm looking for my toast. He takes the second toast, and he butters, and he eats that too. He eats my toast. You know, there I said to myself, if I ever have that second piece of toast, I'm going to share it. It stayed in my mind all the time that if I ever have that second piece of toast, I'm going to share it. And I've been sharing second piece of toast all my life after that one. Yes, I have seen and I've heard that. And now the charity that you're doing is amazing. Is amazing. But what drives you? I mean, you don't sleep, et paljon nuku yöllä, teet koko ajan töitä, on toimistoja ympäri maailmaa, eri aikavyöhykkeet. Mikä saa niin kuin tekemään melkein vuorokauden ympäri? It is a gift of huge level of energy. I always notice about myself that the tougher things get, the more I excel. The tougher it is, even when I was sailing, the harder the wind was, the rougher it was, that's when I excelled, you know. So it is, somehow mulla sitä suomalaista sisua tuli ulos. Ja silloin, mitä enemmän haasteita ja mitä vaikeampaa, niin sä meet. Yeah, and it's genes, it's a gift. Jos sanon ihan hyvin, monen ihmisen sanoo, se on suomalainen gift. That's the Finn in me, you know, se on suomalaista. You know. Mutta kun sulla on paratiisi Bahamalla ja ihania tämä Times Squarein talo ja Los Angeles Marina del Rey mielettömät talot ja näin, ehditkö koskaan nauttia niistä? Ehditkö koskaan? Mä aina menen, mulla on niinku 12 paikkaa all over the world. 12? Niin. Oh, okei. Ja mä aina ajattelen, että mä menen always takas kotiin, joka paikkaan. Niin mä nautin niistä aina vähän, mutta se on aina kiva mennä toiseen paikkaan ja tulee takas kotiin. Ja mun airplane on yksi mun koti. Just että sulla on oman Boeing 727, jolla sä matkustat ympäri maailmaa. Mä muistan, kun silloin vielä, kun tutustuttiin, kun sä menit noilla Canadian Air, ja sä olit aina myöhässä, ja Canada Air sanoi, että me ei enää odoteta häntä, että ilmoittakaa hänelle, niin sitten sä päätit varmaan, että nyt ostetaan oma lentokone sitten. Mä olin aina, I never missed the airplane, but I was very close. Well, I know, you were all the... But it wasn't that. It was issue of finally being able to have luxury and to be able to afford the luxury. I have provided myself with the luxury of being successful. You know? And there's nothing to shame of that. And there's nothing to shame of that. You know, in this world you have to learn how to make money, how to keep money, and then how to spend money. It's just silly just to hog it all in and then not spend it. But even spending, you have to be very wise about it. That airplane is the finest airplane in the sky. It is absolutely the #1 in the sky, and it does everything I really wanted to do. I can take my whole business with me, my whole personal life with me, my whole entourage with me, and it's my home away from home, and I'm flying in the sky. I'm always now in the right place at the right time. And so, yes, it cost me some more. It is the best piece of luxury I have ever bought in my life. Yeah, but why should you think about how much it costs? Because when we leave this world, we leave our pockets empty anyhow. Yeah, yeah. You should learn how to make money and spend money exactly the point where you die. And here we come to the point that for the past 3 years you've been using about $20 million for stem cell. How do you say, investigating. Why is that? You want to live forever? I wanted to save my mom's life. She so loved her life, and I was spending millions trying to find
ways of giving her some more years of life. She was 87 years old when I lost her. And what is the money for if you don't spend it on your loved ones? So I went all over the world looking for solutions that were not available in Western Canada. And I ran into this world called stem cells 4 years ago. And it was 4 years. 4 years ago, yeah. And in fact, come 4 years ago, this December, I took my own stem cell shots already, and started that. And it opened up a whole new world to me. What it really made me think about is that inevitably we will die. And inevitably, can we do something about it now? And my mom sort of says something, she said, don't be too late yourself, Peter, because I was late with her. If I would have discovered stem cells 2 years before she died, she still probably would be alive right now. That's how big this stem cell world is, But it triggered me to look at myself and start looking for ways that I don't end up doing desperate things later on, and try to prevent myself from getting old or getting sick, and try to extend my life. And in that became this little hope of living forever. But even if it's nothing more than a hope, at least it's a very big goal to be able to live happily and successfully for a long, long, long time. And, But you are now building a stem cell clinic on Bahamas? Yeah, in Bahamas. That little start became massive vision. Yes, exactly, Yeah. because you've been flying around the world and you have the best doctors, or how do you say, specialists. Best medical scientists first of all, yes. then best doctors second of all, and then all the best, smartest people in the world in this field, and I've been knocking on every door now for 4 years. And I ended up on top of the world being the #1 expert in the world, not only in my knowledge about it, but also my advocacy, meaning that I am building people together, and also in my own body. I've been doing so many things to my body that has actually made me younger, And so I end up in this big vision, and now it's like a whole new world of building you're talking in Bahamas about building a whole new Mayo Clinic, the centerpiece for the world in stem cell, most advanced medicine in the world. That will be the NICA Stem Cell Clinic right in Bahamas. So you don't think that you're threatening life with this? Että sä Threatening? niinku uhkaat elämää tällä? No, on the contrary, no. It's the one that gives all us hope for more life and more successful life. It has to be the biggest contribution I could make to the world now. Niin. I mean, this has gone way beyond just looking after myself now. This has gone after looking after, in Bahamas, or nation building in Bahamas. This could be the huge future of Bahamas' future success. So, this is. I mean, it's so big. It's hard to talk about it. It's a visionary. Mutta nyt kun olet käyttänyt näin paljon aikaa, 4 vuotta tähän kantasoluasiaan, niin miten sitten olet pystynyt yhdistämään tämän muotialan? Et kuinka sulla aika riittää tähän, kun olet kuitenkin niin kuin koko ajan myös tässä itse valitset värit ja mallit ja kaikki tähän näihin 6-7 linjaan. Montas linjaa sulla nyt on tästä? 9. 9 nyt jo, joo. 9, meillä on oikein iso business nyt. Niin kuin sä puhuit, mulla on uusi nyt NICA Slims. Yeah. Jossa tulee naisen peppu hyvin esille. Beautiful peppu, yeah. Mun pitäisi koittaa. Yeah. Husbands are saying, "Dear wife, you have a beautiful peppu." I should say. No, it's a very fashionable and very successful product now. The most successful product now in North America that anyone's ever seen. Ja sen nimi on Slim. NICA Slims, NICA Slims, and it makes you slim and gives you that nice. Eli ei tarvitse mennä sellaiseen peppuleikkaukseen niin kuin nykyään on, ostaa vaan nämä sun farkut tai housut. No, ne vaan ostaa, niin se it lifts it up, tightens up, Okay, mutta käykö se niinku tämän kokoiselle ihmiselle? Oikeasti. No ei saa laita päälle, näytä the camerasta. Jukka, kysyä Jukalta. Mutta sulla on 3500 ihmistä maailmalla töissä. Direct. Meaning. Suoraan. Ja sitten meillä on ainakin 15 000 tai 20 000 semmoista
captive once. Mun partnerin kanssa, mitä I control, se on paljon ihmisiä, you know. Mulla on paljon tehtaita. Niin, mutta just kysyä, että sulla on paljon tehtaita ympäri maailmaa. Siinäkin mielessä oma lentokone on hyvä, kun lentelee ja menee. Yeah. Kuinka paljon, jos ajatellaan, kuinka paljon vie muoti sun vuodesta ja kuinka paljon vie tämä kantasolu-asia? Yeah, se on niin 50%, 50-50 ollut. Mutta mulla ei ollut aikaa paljon semmoista social lifea enää. Joo, mä oon huomannut sen. Joo, mä en koskaan saa sua kiinni, kun mä soitan. Yeah, all those parties and everything which I've been famous for, those have suffered, you know. No, mutta jos tulee lisää ikää, niin ehkä sä voit muutaman juhlan jättää nyt tässä alussa pois. Mutta Oscar-juhlahan sulla on taas tulossa Beverly Hillsissä niin kuin joka vuosi ja siellä on kaikki tunnetut ihmiset. Kaikki tunnetut ihmiset. Kyllä. No ihan tässä lopussa vielä niin kaksi sellaista vähän, ehkä toinen on syvällisempi. Mitä elämä sulle merkitsee? What does life mean to you? Elämä. Life is good, you know. Me halutaan elämää. Sitä varten me tehdäänkin tätä, että we can live our life better. The trip from 70 to 80 is not a nice trip. 70 years old to 80 years old, yeah. Yes. Yeah. Lots of bad things can happen to you that trip. Yeah. What you have to do is not to go on that trip. I said, I'm not going on that trip. Yeah. Okay. So then I started preventing from all the things that could happen to you from happening. And that is giving me a whole new life. You know, I'm actually younger now at 72 than I was. Are you 72? 72 years old. You don't look like that. Yeah, I don't look like it. Yeah. Enkä kyllä nyt mielistele, vaan tää on totta. Et ole sen 72. Etkä ole. Mä luulen, että sä oot nuorempi. Yeah, kun mä aina valehdellut sulle. Oh my god! Ei ole totta. Mä luulen, että sä oot nuorempi. 72, yeah. No, ja sä teet kuinka monta leukaa sä vedät? 40. Siis päivittäin vai? Joo, joka päivä. 40 leukaa, 72 kun mä aloin sen, mä tein 4. Ja nyt mä tein 40. Kun mä aloin tulla push-upista, mä tein 13, nyt mä tein 130. Päivässä? Joo, joka päivä, joo. Siis sä teet bisnestä, sä teet tätä klinikkaa ja sä teet kaikkea. Ja, että elämä on sulle siis... Ja mä otan stem cells. Niin, sä otat niitäkin jo. Enemmän kuin anybody in the world. Me näytetään se, joo. Siis elämä on sulle todella tärkeä. Ja niin. Sä haluat pysyä matkassa mukana vielä kauan. Pitkän kauan, maybe 30, 40, 50 vuotta. Niin, siihen me mennään. Et sun lapset elää varmaan niin kauan jo. Mutta mä en... ne lapset elää. Ilman... Mä haluan, että minä elän. Niin, mä myönnän sen, mutta... Joo, let's see. Tällä elämänrytmillä kuin meikäläinen. Mutta niin, sitten vielä viimeiseksi se, että Suomen sotaveteraanit on kiittänyt sua monesti ja olet auttanut heitä rahallisesti ja olet saanut heiltä paljon kiitosta. Niin vaikka olet asunut näin kauan pois Suomesta, olet käynyt Suomessa viimetteeksi omalla koneellasi juhannuksena muutama vuosi sitten. Mitä Suomi merkitsee? I'm so very proud to be Finlander, suomalainen. Aina. I always brag about that. I have noticed. Yeah, I always do that, and so it's such a special country. I look at the history of Finland and all the struggles it has, and of course the war veterans and the Mannerheim and that whole story, and it just sends tears to my eyes. You know how wonderful that story is, and the only country in the world who survived that terrible war, you know, and survived either Hitler or the Russia themselves, you know, and everybody else got ruined, and here's Finland stands up on it, and then been held back all that time after that, and finally released, and then shooting right up there to be named the #1 country in the world. I looked at, wow, I said, wow, it is so amazing, you know. I think the Finns are such amazing people, totally underestimate themselves. You know, and you have to go out of Finland and look back and see how great Finland is. So I think everybody in Finland should be so very proud of being a Finn, you know.
Kiitos ja kaikkea hyvää ja nähdään tuossa 50 vuoden kuluttua, tai vieläkin 50 vuoden kuluttua nähdään. Yeah. Kiitos.